Hei. Mietin, että filmaa ennen kuin työ lähdette tätä pois. Ai ja. Eikö tää pureta? Joo, kyllä. Harmi. Vai onko se hyvä? On tavallaan hyvä, kun tää on alun perin tarkoitettu väliaikaisesti. Ja onhan tää ollut väliaikaisena vuosikymmenet. Sodista lähtien. Niin onhan, mutta on tässä toisaalta. Tää on mulle ollut aina kauppa. Tää otetaan just tätä vanhaa rekvisiittaa mukaan. Joo. Niin, ja tietysti sellainen, niin kuin, että hygienisesti kanssa. Lattiat on vähän, joo. No, minä jatka kierrosta, minä menen tuonne kalatiskiin. Hei. Täällä haisee kala. Minä vaan teitä kuvaan vähän täällä, en niin pitkään kun te nyt olette tallella. Kun minä ajattelin tässä. Koska tämä purkaminen aloitetaan? Ahaa, että olette vielä tässä joulun yli. Joo. Sillä meiningillä, joo. No, mutta aiotteko te jatkaa kalapuolta? Joo, siinä uudessakin. Joo, kiva. Ai teillä on jo suolasieniä. Minä en vielä kyllä osta, mutta minä kävin tuossa kauppahallissa vähän kuvaamassa ennen kuin se rupeaa purkaa sitä. Marja.
mukaan ihan. Okei. Se bambukko jäi pitkään tähän.